Tamperehän on tosi hyvä alue startup-yrityksille, eli täällä on aktiivinen, elävä startup-yhteisö ja sieltä löytyy palveluntarjoajia kaikille startup-yrittäjille kaikkiin näihin toiminnan käynnistämis- ja aloitusvaiheisiin. Mulle itselleni niin erityisesti täällä Tampereella nämä startup-yhteisöt on olleet niin kuin kultakaivos. Paljastaa oman innon, mutta sitten kuitenkaan ei lähde kiirehtimään tiettyjä asioita, kuten rahoituksen hankkimista tai yrityksen perustamista. Ja ilman niitä pääsee pitkälle. Yksi asia, mistä me halutaan pitää kiinni ja mikä on mun vinkki ehkä muille, on se, että sellainen jatkuvan oppimisen taito on äärimmäisen hyvä taito osata tässä maailmassa. Ideat on ilmaisia ja se toteutus on kaikki kaikessa. Sen takia pitää olla yhteistyökykyisiä, pitää olla hyviä yrittäjiä ja pitää olla semmoinen hyvä visio, jota pitää uskaltaa myös näyttää muille. Ihan ensimmäisessä meetupissa pyörähtäminen ei välttämättä vielä niin kuin anna sulle sitä koko kuvaa, mitä startup-yhteisöillä on annettava. Ja se terveys on tärkeämpää kuin yrittäminen. Eli ihan yksinkertaisia juttuja, kuten fyysinen, psyykkinen terveys ja sosiaaliset suhteet.